Shalom. Siunataan tuo uhri. Herra, kiitos siitä, että meillä on vielä mahdollisuus täällä Suomessa antaa evankeliumin työhön ja seurakuntasi työhön rahaa. Anna, Herra, tämä uhrilahja olla siunaukseksi tälle paikkakunnalle ja laajemmaltikin. Jeesuksen nimessä. Aamen. Ilahdutti tuo Israelin lippu tuossa pöntö edessä, ja se on tänä päivänä tilanne sellainen, että kun on lukenut Helsingissäkin, kun on kannettu Israelin lippua, niin siellä on käyty kimppuun ja hyökätty ja aggressiivisuus niin voimakasta, että ei saisi millään tavalla enää edustaa tätä Israelin kansaa, joka on Jumalan valittu kansa. Me eletään todella erikoista aikaa, kun ajattelee, että niin tätä Israelia vastaan hyökätään kaikella valheen voimalla. Sitten kun seurakunta lähtee pois, niin sanotaan, että valheen kaikella voimalla, tunnusteolla ja ihmeillä. Ihmiskunnan tämä historia on hyvin lyhyt. Meillä on tämä harha-askel ollut 6000 vuotta. Se täyttyy pian ja siirrytään sabattiaikaan. Ja meillä uskovaisilla on siinä mielessä ihana valoisa tulevaisuus, että mehän lähdemme kirkkauteen, niin kuin tuossa laulussakin ja tuli esiin, että meillä on valtava tulevaisuus. Mutta tämä siirtymäaika nyt, niin tämä on todella, todella vaikea aika maailmassa. Ajattelin jotain tästä tuoda esiin. Suomen kohdalla myös on tilanne sellainen, että meidän tulee kyllä koko sydämesti rukoilla meidän maamme puolesta. Tiedättekö sen, että niin, miten Suomi on käyttäytynyt Jumalan silmäterää vastaan hyvin loukkaavasti? YK:ssa on äänestetty vuodesta 2015 lähtien tähän aikaan asti yleisesti, missä Suomi on äänestänyt, niin Suomi on äänestänyt 78 kertaa Israelia tuomitsevasti, 20 kertaa äänestänyt tyhjää ja 0 kertaa puolustanut. Tämä on Suomen tilanne. Ja mitä mä oon näitä asioita perehtynyt, niin kaikki nämä järjestöt, Punaisesta Rististä lähtien, Amnestista lähtien, Lääkäriliitosta siitä lähtien, kaikki ovat antisemitistisiä järjestöjä. Eli niin kuin Efesolaiskirjan toinen luku sanoo, että ilmavalla hallitsi, ja se hallitsee koko tätä ihmiskuntaa, paitsi meitä, jotka ollaan uudesti synnytty ylhäältä. Siellä kun sanotaan Raamatusta, joka sitä kansaa siunaa, sehän tulee muuallakin esiin kuin siinä Abrahamin siunauksen kohdalla, niin sitä Herra siunaa, ja joka sitä kansaa kiroaa, niin se Herra kiroaa. Suomen kohdalla on ajatellut näin, että meillä uskovaisilla on suuri vastuu meidän maamme tilanteesta, koska tämä meidän hallitus ja politiikka on ollut tällaista vuosia, tämä on koko historian ajan tämä on ollut tällaista samanlaista, mutta tämä lyhyt katsaus, jonka luin ja otin, niin osoittaa vain sen suunnan, että Suomi on hyvin, hyvin poliittisesti antisemitistinen valtio. Ja nämä, mitä Jumala sallii meidän kansalle, niin se on paljon nyt riippuu siitä, että onko uskovaiset ymmärtäneet tämän asian. Ymmärrämmekö me olla rukoilemassa Israelin puolesta, siunaamassa tätä kansaa ja rukoilemassa Suomen kansan puolesta myös, että jollain tavalla tämä politiikka muuttuisi. Pikkusen näytti niin kuin plussaa nyt tämän uuden hallituksen kohdalla, mutta hyvin, hyvin arkaa on. Hyvin arkaa on tässä suhteessa. Kaikki nämä negatiiviset äänet nostetaan voimakkaasti esiin. Ei Israelin kansa ole aivan tavallinen kansa. Raamatussa on 7 sivua, minun Raamatussa, tämä on tämä 33-38 käännös, niin Aadamista Abrahamiin, eli 2000 vuotta, 7 sivua. Sitten kun Jumala antaa kutsun kansalle, jota hän alkaa rakentamaan sitä varten, että jonne Jeesus syntyy, joka tulee olemaan 1000-vuotisessa valtakunnassa pappiskansana, jonka Jumala palauttaa omaan maahansa. Tästä kansasta on kirjoitettu yli 1000 sivua. Koko tämä Raamatun historia sieltä lähtien Uuteen testamenttiin asti kertoo Israelin kansan historiaa siihen saakka, kun Jeesus syntyy. Sitten Uusi testamentti, tämä meidän arvotalouskautemme, joka on noin 2000 vuotta, mikä on nyt päättymässä.
niin sekin on hyvin suppea verrattuna tähän. Ja tämä päättyy niihin lupauksiin, jotka Vanhan testamentin kohdalla on annettu Israelille. Eli ei Israel ole mikään tavallinen kansa. Se on uppiniskainen kansa, niin kuin Raamattu sanoo, ja se on käynyt kovat koulut läpi ja tulee valitettavasti vielä käymään sen tähden, ettei tunne omaa Messiastaan. Psalmi 83 hän sanoo siellä näin, että Jumala lupaa, että jos tämä kansa tuntisi Herran, niin Jumala nopeasti alistaisi kaikki viholliset ympärillä Israelin alaisuuteen. Tämä ongelmahan on juuri tämä, että Israel ei tunne omaa Messiastaan. Pieni joukko on näitä messiaanisia juutalaisia. On mielenkiintoista muuten huomata se, että Jumala käyttää muuten tuolla Gaasankin rintamalla nyt näitä messiaanisia juutalaisia sillä tavalla, että heissä näkyy Kristus. En tiedä, kuinka moni teistä on aikanaan Seiska-TV:ssä katsonut sen Bar David Arjen todistuksen siitä Jom Kippurin sodasta vuodelta 1973, messiaaninen juutalainen Jadhasmonassa, joka koki ihmeellistä Jumalan johdatusta messiaanisen juutalaisena ja sai kertoa sadoille sotilaille siinä, ennen kuin tämä hyökkäys alkoi siellä, minne tämä oli laskuvarjojoukkojen upseerina siellä, niin sanoi, että jos hänen puheensa, kun hän sai todistaa Messiasta, on Raamatun vastausta, niin hän kuolee ensimmäisenä. Mutta jos hänen puheensa, hän uskoo Messiaaseen, niin hänelle ei tapahdu mitään ja hän saa olla täysin turvassa. Ja Jumala johdatti ihmeellistä koko sen joukon, joka oli tämän arjen mukana siinä. Vaikka monet haavoittuu, niin ne pelastuivat aivan yliluonnollisesti. Se löytyy muuten vielä Seiska-TV:stä. Kannattaisi katsoa, kuka on muuten nähnyt tämä. Onko teistä kukaan nähnyt sitä haastattelua? Joo, kannattaa katsoa. Sama on tapahtunut nyt tuolla Gaasassa. Ja me on rukoiltukin, ja teidänkin kannattaa rukoilla, että nämä messiaaniset sotilaat, jotka siellä on noin 500, niin heissä näkyisi tämä Jumalan varjelus, Jumalan yliluonnollinen suojelus, ja myös he saisivat todistaa omasta Messiasta, Israelin Messiasta, Jeesuksesta. Tämä on väkevä todistus niille sotilaille, jotka siellä ovat. Siellä on paljon näitä uskonnollisia, ortodoksijuutalaisia sotilaita myös, jotka eivät tunne Messiasta. Mutta kaikki ovat varmasti hyvin aralla mielellä ja nöyrällä mielellä, koska siellä kaatuu nuoria sotilaita. Tämä on hyvä ymmärtää meidän tänä aikana, kun Israelia painostetaan ja hyökätään valtavasti kaikella valheella ja kaikenlaisilla ihmeellisillä syytöksillä Israelia vastaan, että se johtuu henkivalloista. Se johtuu täysin siitä, että pimeyden vallat ja tämä maailman ruhtinas, joka tietää aikansa olevan loppusuoralla, yrittää kaikella tavalla tuhota tätä kansaa ja juutalaisia, ettei vain Jumalan profetia toteutuisi. Aamoksen kirja 3. luku ja 2 sanoo näin Israelista: ainoastaan teidät minä olen valinnut kaikista maan sukukunnista, sen tähden minä kostan teille kaikki teidän pahat tekonne. Jumalan edustajana ei ole mikään helppo olla täällä pimeässä maailmassa. Sen tähden Paavali sanoo siellä 1. korinttolaiskirje 10. luku, kun hän puhuu tätä Israelin vaellusta sieltä Egyptistä luvattuun maahan, niin siellä sanotaan, että tämä on varoitukseksi meille, joille maailmankausien loppukausi on tullut. Eli Israelin kansan esimerkkiä, kuinka Jumala suhtautuu hänen nimensä kantajiin, hänen edustajiinsa, niin Israel joutui sen tähden kärsimään niin monenlaista. Ja nyt sanotaan seurakunnalle, meille. Tämä on varoitukseksi meille, joille maailman aikojen loppukausi on tullut. Eli meidän on erittäin tärkeää tuntea Israelin historiaa ja tätä, miten Jumala on toiminut Israelin kansan kohdalla eri tilanteissa. Koska Jumala haluaisi säästää seurakuntaa tältä. Jumala puhdistaa seurakuntaansa ylösottoa varten. Niin kuin siellä Pietarin kirjassa sanotaan, että Jumalan tuomio lähtee Jumalan huoneesta. Ja mehän tiedämme Raamatusta, hebrealaiskirjassa sanotaan, että Jumalan huone olemme me. Eli ei tämä rakennus, vaan me olemme Jumalan huone. Ja Jumalan tuomio lähtee Jumalan huoneesta. Ja Efesolaiskirjassa me nähdään siellä 5. luku, että Jumalan sana puhdistaa meitä, että seurakunta, joka temmataan, että siinä olisi tahra eikä ryppyä. Liian kevyesti otetaan tänä päivänä tämä asia, koska ensinnäkin profetaalinen sana on hyvin hämärää tänä päivänä. Ei ymmärretä tätä aikaa, missä me elämme, ei ymmärretä, että armotalouskausi päättyy,
eikä ymmärretä tätä Jumalan pyhyyttä, eikä sitä, että ei Jumala ole välinpitämätön oman sanansa suhteen, eikä hän katso sormiensa läpi asioita, eikä tilanne ole muuttunut seurakunnan kohdalla Jumalan sanan, eikä Jumalan näkökannalta, vaan ihmiset ovat muuttaneet sitä. Ja sen tähden sanotaankin tästä lopuajasta, että vähän on niitä, vähän on niitä. Pieni on se joukko. Ei Raamatussa puhuta suuresta joukosta, vaan pienestä joukosta. Toivon mukaan se herätys on, mistä on puhuttu, se olisi tässä armontalouskauden lopussa. Mutta minä olen vähän taipumassa siihen ajatukseen, että se tapahtuukin vasta seurakunnan ylöstön jälkeen. Sen jälkeen vasta maailma herää todella. Koska siellä ilmestyskirja 7. luku sanoo, että se lukematon joukko tulee siitä suuresta ahdistuksesta. Ja se on niin suuri ahdistus, että sitä koskaan ei ole ollut. Nyt kun siinä ajatellaan näin, että no ahdistus ei voi olla Jumalan vihaa. No kyllä jos ajatellaan, että koskaan ei ole ollut niin suurta ahdistusta, kun se Matteus 24, luvut 21 ja 22 sanoo, niin totta kai se suurin ahdistus ihmiskunnalla on silloin, kun Jumalan viha on suurimmillaan. Koska sen jälkeen ei enää sellaista ahdistusta koskaan tule olemaan. Ei sitä voi sijoittaa mihinkään muuhun. Ja sen tähden Sefanian kirjan ensimmäisessä luvussa mainitaankin, kun puhutaan tästä Herran päivästä, siellähän sanotaan aivan suoraan, puhutaan viha-ajasta, ahdistuksen päivästä, tuskan päivästä, kaikki liitetään siihen yhteen. Olette ehkä voineet lukeakin, mutta tässä mä luen kaksi tällaista todistusta nyt tästä, mitä on tapahtunut siellä Gazan rintamalla, joka kirkastaa Jumalaa. Todistus siitä, että rukouksenne toimivat, niissä on voimaa. Israelin IDF-joukkoja oli Gazan eteläosissa tunnelissa etsimässä panttivankeja. Uskova sotilas meni sinne joukkoonsa ensimmäisenä. Valkoinen kyyhky ilmestyi jostain ja lensi siellä häntä kohti ja jäi istumaan ansalangan päälle. Ilman kyyhkystä sotilas ei olisi huomannut ansalankaa, jossa oli riittävästi räjähteitä kokonaisen korttelin räjäyttämiseen. Koko joukkue pelastui tämän kyyhkyn ansiosta, joka ilmestyi tyhjästä. Tarkoittaa sitä, että rukouksessa on voimaa. Toinen todistus oli tällainen. Pimeänä aikoina meidän on etsittävä valoa ja tiedämme, että pienikin valo karkottaa paljon pimeyttä. Haluan jakaa ihmeen, joka tapahtui tällä viikolla. 3 12 hengen israelilaissotilaiden tankkia olivat jossain Gazan alueella. Näiden 36 sotilaan luultiin jo menehtyneen, kun nähtiin, että tankit oli räjäytetty. Mutta olikin tapahtunut ihme. Ensimmäinen tankin roottorin hihna oli jotenkin rikki, se ei toiminut. Sotilaat eivät halunneet jäädä niin toimettomana tankkiin, vaan tulivat ulos. Kun toisen tankin sotilaat näkivät, että ensimmäisen tankin sotilaat olivat ulkona tankista, he ajattelivat, että kaikki ei ole kunnossa ja tulivat ulos tankistaan. Kun 3. tankin sotilaat näkivät, että toisen tankin väki oli ulkona, niin hekin tulivat ulos tankistaan. Kun kaikki 36 sotilasta olivat ulkona turvassa, niin tankkeihin osui ja kaikki 3 räjähtivät. Sotilaat tiesivät, että ihme oli heidän pelastanut. Rukouksessa on voimaa, rukouksemme pelastavat ihmishenkiä. Jatketaan rukousta. Meidän kannattaa todella rukoilla. Jeremia 31, jakeet 35-37 sanoo näin. Näin sanoo Herra, joka on pannut auringon valaisemaan päivää, kuun ja tähdet lakiensa mukaan valaisemaan yötä, hän, joka liikuttaa meren niin, että sen aallot pauhaavat. Herra Sebaot on hänen nimensä. Jos väistyvät nämä lait minun kasvojeni edestä, silloin myös lakkaavat Israelin jälkeläiset olemasta kansa minun kasvojeni edessä ainiaan. Näin sanoo Herra, jos voidaan mitata taivaat ylhäällä ja tutkia maan perustukset alhaalla, silloin vasta minä hylkään Israelin jälkeläiset kaikki, kaiken sen tähden, mitä he ovat tehneet, sanoo Herra. Me tiedämme Jumalan sanasta, että Israelin kansa on Jumalan suunnitelmassa tänä päivänä. Kaikki mitä tapahtuu, niin Jumala valvoo nämä asiat hyvin tarkkaan, mutta me tiedämme myös Raamatusta sen, että Israelin kansa joutuu käymään vielä läpi pahemman kauden kuin holokausti. Ja tämä pitäisi liikuttaa meidän uskovien sydämiä. Tämä pitäisi vaikuttaa sitä, mitä Jeesuksen sydämessä asui ja mitä asui Paavalin sydämessä. Jeesus lähestyi siellä, ja Luukkaan 19. luku Jerusalemia, niin sanotaan, Jeesus itki. 2 kertaa Jeesus on itkenyt. Tämä oli se 2. kerta niistä. Miksi Jeesus itki?
Hän sanoi siinä sen syyn. Hän näki Jerusalemin tuhon, joka tapahtui vuonna 70, kun Tiituksen joukot hyökkäsivät ja tappoivat yli 1 000 000, tai siellä kuoli noin 1 100 000 ihmistä Josefuksen historian mukaan. Mutta Jeesus näki myös tämän viimeisen sodan, mikä nyt on alkamassa. Israel joutuu aivan yksin. Nyt jo huomaa sen, että maailma on kääntymässä Israelia vastaan. On unohdettu nämä hirvittävät tapahtumat, mitä on tapahtunut siellä. Israelia punnitaan aivan eri puntarilla kuin mitään muuta valtakuntaa. Minkään maan armeija ei sodi niin puhtaasti ja lainmukaisesti kuin Israelin armeija. Mikään armeija ei koputtele talon katoille, että lähtekää pois, tähän pudotetaan pian pommi. Mikään armeija ei auta vihollista viemässä sinne avustusta. Ei, vaan haluaa tuhota. Hamas hyökkää viattomia ihmisiä kohtaan ja Israel yrittää säästää näitä. Oli hyvä kuva tuossa, oliko se YouTubessa, kun vapautettiin nyt näitä juutalaisia sieltä Gazasta ja sitten vapautettiin näitä Hamasin terroristeja. Siinä oli vastakkain kaksi. Toinen lapsi, joka vapautettiin, sen syy oli, että hän on juutalainen. Toinen vapautettiin sen takia, koska tämä sopimus oli tehty ja oli puukottanut, mutta uhri, juutalainen, ei ollut kuollut. Oli murhaaja. Halusi tappaa juutalaisen. 2 vapautettua. Ja nyt tämä vapautuksen linja on tällainen tänä päivänä. Israel vapauttaa näitä terroristeja. Ei sellaisia, jotka ovat saaneet toteutettua tämän murhan työnsä, mutta ovat yrittäneet tappaa juutalaisia. Puhutaan lapsista. Ne ovat tällaisia 15-vuotiaita ylemmäksi lapsia, poikia ja tyttöjäkin, jotka ovat puukon kanssa riehuneet yleensä siellä. Eli me nähdään tästä tämä moraaliero, ja 3 kertaa enemmän pitää vapauttaa näitä terroristeja. Ja tämä on vain osa nyt näistä, mitä on kidnappattu sinne alueelle. Maailma puntaroi tällä tavalla, mutta Jumala ei puntaroi tällä tavalla. Pian ollaan kaikki Jumala edessä. Me seurakuntanakin ollaan. Toinen korinttolaiskirjan 5. luku sanoo siitä, että kaikkien on ilmestettävä Kristuksen tuomioistuimen eteen. Eli tämä Kristuksen tuomioistuin on se, missä me olemme. Tämä tuomio on alkanut jo nyt täällä. Nyt tämä tuomio on sitä, että meitä seulotaan täällä, meitä puhdistetaan täällä. Jumalan sana puhdistaa, ketä puhdistaa. Toiset ottaa vastaan sanan, sana muuttaa. Toisiin se ei enää vaikuta. On niin kuin Sardeen seurakunnan kohdalla, että seurakuntalaisista oli jo osa kuollut. Niitä ei voinut enää auttaa. Nimi oli seurakunnan rekisterissä. Osa oli kuolemaisillaan. Osa käyskenteli valkeissa vaatteissa. Ja nyt siinä kun luette sen, mitä henki seurakunnalle sanoo, niiden tehtävä, jotka vielä kävelivät valkeissa vaatteissa seurakunnan keskellä, oli yritettävä herättää niitä, jotka ovat kuolemaisillaan. Tämä tehtävä meillä on tänä päivänä Suomen Siionissa. Meidän on pyrittävä herättelemään niitä, jotka ovat kuolemaisillaan. Siellä on sellaisessa horrostilassa olevia uskovaisia tänä päivänä paljon meidän Siionissa, jotka roikkuvat siinä rajalla, että he ovat aivan kuoleman partaalla, mutta Jumala haluaa heitä vielä herättää sieltä. Ja tämä tehtävä on meille annettu tähän hetkeen, juuri ennen ylösottoa. Roomalaiskirje 11. luku ja 1 ja 2 sanoo: minä sanon siis, ei kaiketi Jumala ole hyljännyt kansansa pois se, sillä olenhan minäkin israelilainen, Abrahamin siementä, Benjaminin sukukuntaa, ei Jumala ole hyljännyt kansansa, jonka hän on edeltä tuntenut. Ei Jumala ole hyljännyt. Tämä on uutta testamenttia. Paavali on pakanoiden apostoli. Tänä päivänä seurakunnat ovat siirtyneet median johtoon. He luottavat enempi mediaan kuin Raamattuun. Media syöttää tänä päivänä sitä, mitä maailman henki syöttää, koska se takana on sieluvihollinen. Jos me ei tunneta Raamattua, jos me ei uskota Jumalan sanaan, me ollaan hyvin vaarallisella tiellä, me ollaan hyvin heikoilla. Jumala ei voi meitä auttaa, vaan vihollinen pikkuhiljaa kietoo meidät sellaiseen ihmeelliseen henkeen, että meidän sisimmässämme alkaa tulla myös tätä samaa maailmahenkeä, joka kääntyy valheen puolelle, aletaan vihaamaan, niin kuin nyt tapahtuu. Mutta me, jos uskomme ja annamme Jumalan pyhän hengen vaikuttaa meissä, niin me ymmärrämme sen, että nyt on Jumalan mielen mukaista rukoilla ja olla Herran
mielenmukaisia. Roomalaiskirja 11 ja 15 sanoo, sillä jos heidän hylkäämisensä on maailmalle sovitukseksi, mitä heidän armoihin ottamisensa on muuta kuin elämä kuolleista. Eli tämä on Israelin pappiste tehtävä tulevaisuus, ja tähän Jumala tätä kansaa myös sitten valmistaa. Jäännös Israelista pelastuu. Tämä siirtymäaika, missä me nyt olemme, tämä on kestänyt yli 100 vuotta. Se on alkanut 1800-luvulla. Meillä on paljon tästä Raamatun tietoa ja ymmärrystä ja faktaa, kun se aivan tähän historiaan sitten sijoitetaan. Jos on aikaa, niin voin hiukan sitä valottaa, mutta nyt mennään sen mukaan, miten tässä meillä nyt aika riittää eteenpäin. Tämä siirtymäaika päättyy, niin kuin me tiedetään, siihen, että Jeesus hakee meidät kotiin. Ja tämä on juuri se ilonaihe ja sellainen, mikä meitä rohkaisee tässä pimeässä ajassa, koska tämä aika ei tule olemaan mitään hyvää enää tästä eteenpäin, vaan tämä aikahan menee, niin kuin Raamattu sanoo, suureen ahdistukseen ja suureen vihaan. Luukkaan evankeliumissa vielä luen tämä 19 jaket 41-43 Jeesuksesta, että me ymmärretään, miten Jumala näkee tämän asian. Ja kun hän tuli lähemmäksi ja näki kaupungin, itki hän sitä ja sanoi, jospa tietäisit sinäkin tänä päivänä, mikä rauhaasi sopii, mutta nyt se on sinun silmiltäsi salattu, sillä sinulle tulevat ne päivät, jolloin sinun vihollisesi sinut vallilla saartavat ja piirittävät sinut ja ahdistavat sinua joka puolelta. Murrosvaihe kestää pahimmillaan sitten noin 7 vuotta. Mutta se, mikä pidättää, pitää poistua, ja se pidättäjä on pyhä henki seurakunnassa, totuuden henki, ja silloin avautuu tiet sille valheen hengelle. Ja Antikristus on tämä valheen pääorganisoija ja persoonasta tällä maan päällä. Sakarian kirjan toinen luku ja 8 sanoo näin. Sillä näin sanoo Herra Sebaot. Kunniaksensa hän on lähettänyt minut pakanakansojen luokse, jotka ovat teitä saalistaneet. Sillä joka teihin koskee, se koskee hänen silmäteränsä. Eli Israel on Jumalan silmäterä. Me ymmärrämme, kuinka arka paikka on silmäterä. Matteuksen evankeliumissa luvussa 25, jakeesta 31, aivan sinne loppuun, on kuvaus pakanakansojen tuomiosta. Eli siinä on sana etne, joka tarkoittaa ei-juutalaiset. Tämä pääasiallisesti ja sen tärkein opetus on siinä, että ketkä ovat näitä vähimpiä veljiä. Totta kai tämä laajemmassa mielessä koskettaa muutakin, mutta tämä ydin, mikä liittyy tähän Matteus 25 lukuun, siinä puhutaan häistä, 10 tyhmästä, 10 morsiusneidosta, 5 viisasta ja 5 tyhmästä. Ja sitten jatkuu tämä vertaus Matteus 25, jakeesta 31 eteenpäin, eli pakanakansojen tuomio. Ja nyt tämä tuomio oli näille pakanakansoille, miten he ovat suhtautuneet hänen vähimpiin veljiin. Nyt kun Raamattu otetaan niin kuin se on kirjoitettu, niin me emme uskovaisina ole Raamatun mukaan vähimpiä veljiä. Hebrealaiskirjassa näkyy selvästi, että me ollaan samasta isästä ja me ollaan veljiä. Ja siellä tulee monessa kohtaa esiin tämä näin, että Jeesus puhuttelee ja Jumala puhuttelee sanassaan meitä veljinä. Ja varmaan siihen voi laittaa sitten Jeesuksen sisaret, mutta Raamatun periaate vaan on aina tuoda tämä miespuoli ensiksi esiin. Eli niin, siinä on kysymys juutalaisista. Ja kun tämä otetaan oikealla tavalla, niin me nähdään siinä se, mitä vanha testamenttikin monessa kohtaa jo tuo esiin, että mikä tämä maailman kansojen tuomio sitten on. Luetaanpas tästä ihan, tämä on hyvä opetus meille. Mä luen jakeesta 31 tuonne jakeeseen 34 ja vielä 40, mikä on tämä Jumalan tuomio suhtautumisessa juutalaisiin. Tämä on kautta historian samat tuomio on ollut käytännössä ja sama Jumalan periaate. Mutta kun ihmisen poika tulee kirkkaudessaan ja kaikki enkelit hänen kanssaan, silloin hän istuu kirkkautensa valtaistuimille ja hänen eteensä kootaan kaikki kansat. Eli tämä on tärkeä sana tämä kansat, koska tässä on kysymys ei-juutalaiset. Eli kaikki ei-juutalaiset kootaan
Jumalan tähän kirkkauden valtaistamme eteen. Ja hän erottaa toiset toisista, niin kuin paimen erottaa lampaat vuohista. Ja hän asettaa lampaat oikealle puolelle, mutta vuohet vasemmalle. Silloin kuningas sanoo oikealla puolellaan oleville, tulkaa minun isäni siunatut ja omistakaa se valtakunta, joka on ollut teille valmistettuna maailman perustamisesta asti. Niin kuningas vastaa ja sanoo heille, totisesti minä sanon teille, että kaikki, mitä olette tehneet yhdelle näistä minun vähimmistä veljistäni, sen te olette tehneet minulle. Ja tämä takia tämä Suomenkin kohtalo ja Suomen valtion suhtautuminen juutalaisiin, niin tämä on todella vaarallinen asenne ollut koko Suomen historia, lähihistoria-aika ainakin. Obadja, jakeet 12-15 sanoo näin. Mutta älä katso iloiten veljesi päivää, hänen onnettomuutensa päivää. Älä ilku juutalaisia heidän turmionsa päivänä, äläkä suullasi suurentele ahdistuksen päivänä. Älä tunkeudu sisään minun kansani portista heidän hätäpäivänänsä. Älä katso iloiten myös sinä hänen onnettomuutensa hänen hätäpäivänänsä. Älä ojenna kättäsi hänen rikkautensa hänen hätäpäivänänsä. Älä seiso tienhaarassa hävittämässä hänen pelastuneitansa. Älä luovuta hänen pakoon päässeitänsä ahdistuksen päivänä, sillä lähellä on Herran päivä kaikkia pakanakansoja, niin kuin sinä olet tehnyt, niin sinulle tehdään. Kosto sinun teostasi kohtaa sinun omaa päätäsi. Tämä on se Joelin tuomio, josta puhutaan Joelin kirjassa 3. luku Josafatin laaksossa. Muutama tämmöinen fakta, mitkä meidän on hyvä tietää, ja tästä oli hyvä kirjoitus, kyllä vastaus sitten tähän Ilkan kirjoituksessa, niin siihen, mikä oli tuossa jo esillä, niin siinä tämä, oliko se vaasalainen mies, kun siihen vastasi sitten, joo. Niin ensinnäkin meidän uskovaista on hyvä tietää, koska tästä tulee varmasti tulevina päivinä keskusteluja. Mä oon näkemässä näin, että niin kauan kuin me nyt täällä ollaan vielä, ennen kuin meidät temmataan pois, niin se asia jo, että jos me uskallamme puhua totuutta Israelista, me joudumme vihollisen hyökkäyksen alle jollain tavalla. Suurilla paikkakunnilla niin tämä tulee ihan konkretisoitumaan sillä tavalla, että siellä fyysisesti hyökätään, niin kuin nyt näkyy ympäri maailman. Mutta miten paljon se vaikuttaa täällä maaseudulla, en osaa sanoa. Mutta tämä on varma asia, että jos me uskallamme olla Jumalan sanan puolella, totuuden puolella, me joudumme vihollisen silmätikuksi jollain tavalla. Mutta siinä on kysymys siitä, nyt seisommeko me Jumalan puolella vai taivummeko me tämän valheen hengen vihollisen puolelle. Tämä on yksi semmoinen, millä Jumala tutkii meitä tässä lopuaikana. Uskallammeko puolustaa Jumalan sanan totuuksia? Tämä ei ole mitään politiikkaa, vaan tämä on sitä, että me ollaan Jumalan kanssa samaa mieltä. Jumala itse kurittaa omaa kansansa ja hän sallii sille tapahtua niitä asioita, mitä tulee tapahtumaan. Mutta meidän tehtävämme on rukoilla ja siunta. Ennen kaikkea rukoilla, että peitevaate poistuisi juutalaisten sydämiltä, että he tuntisivat ja näkisivät omaa Messiaansa. Ensinnäkin yksi asia, joka tulee aina esiin, on se, että on historiallinen tosiasia, että 3000 vuoteen siellä ei ollut mitään muuta valtiota Kaananimman alueella mutta kuin Israel. Ei mitään muuta valtiota. Tämä on fakta. Siellä ei ole mitään palestinalaista valtiota ollut. Palestinan valtion nimitys oli roomalaisten pilkkanimi. He halusivat filistealaisten sekaantuvan tähän nimeen ja sillä tavalla sotkia tätä Israelin historiaa. Rooma hävitti Jerusalemin ja ensimmäinen pakkosiirtolaisuuden alkoi 70 jälkeen Kristuksen, kun Tiituksen joukot tuli sinne. Ja sitten vielä 135 tapahtui toinen, tämä Bar Kokhban kapina, jossa sitten juutalaisia vielä karkotettiin maasta. Mutta sinne jäi juutalaisia. Siellä on aina ollut Israelissa pieni juutalainen vähemmistö. Ja sitten tämä asia, että vuodesta 1967 Yasser Arafat alkoi puhumaan Palestinan valtiosta. Se alkoi mennä läpi propagandana näin, että palestinalaisten valtio on nyt miehitetty. Siellä ensinnäkään sitä ei ole koskaan ollut. Siellä ei ollut mitään muuta valtiota kuin Israel. Tämä maa on ollut miehitettynä kyllä. Juutalaistenkin asuessa siellä sitä on miehittäneet roomalaiset, bysanttilaiset, arabit, ristiretkeläiset, mamulekit, mamelukit, turkkilaiset, ottomaanit sitten 400 vuotta 1516-1917 ja sitten Englanti ensimmäisen maailmansodan jälkeen.
Eli voitte aivan rohkeasti sanoa, jos keskustelu tulee, siellä ei koskaan ollut Palestinan valtiota. Ei koskaan ollut palestinaista rahaa, ei koskaan palestinaista kulttuuria. Kaikki nämä on keksittyjä valheita. Ja ne menee tänä päivänä mediassa läpi valheena täyttä häkää. Toimittajat kaikki puhuu niin kuin sellaista totuuksista näistä ja lehdet kirjoittavat, että nyt siellä on miehitetty alue. Ei siellä ole mitään miehitettyä aluetta. Ei sellaista ollutkaan. Juutalaiset ovat antaneet siinä periksi. Siellä on annettu, silloin kun Englanti, sitten tämä mandaattialueet jaettiin sieltä, niin siellä syntyi nämä Irakki, Jordania, Libanon, kaikki nämä valtiot, mitä siellä on. Ne oli Englannin miehittämiä alueita ensimmäisen maailmansodan jälkeen, ne jaettiin sitten kansainliiton perusteella näille valtioille. Ensimmäinen jako, joka siellä tapahtui, oli se, että Jordania on palestinalaisvaltio, ja siitä sitten tänne Välimereen asti annetaan juutalaisille. Mutta sitten tämä arabihenki, joka on Raamatussa ilmoitettukin, se on sellainen, Hamashan tarkoittaa muuten hebreassa väkivaltaa, että se henkivaltahan on ollut siellä kautta aikaan. Sehän jo Iisakin ja Ismailin välinen kiista, josta Raamattu sanoi, että siellä on tämä Ismail on aina veljensä kimpussa ja se on väkivaltainen. Eli tämä henkivaltahan on siellä tuhansia vuosia sitten ajan Jaakobin jälkeläisistä lähtien ollut vallalla. Ja nyt tämä alue sitten, joka annettiin Israelille, niin Israelan Balfourin julistuksen jälkeen alkoi pikkuhiljaa asuttamaan sitä, sinne muutti näistä pogromeista, Venäjältä muutti näitä juutalaisia, joita vainottiin, ja heitähän on vainottu 2000 vuotta, koska vihollisen henkivalta vihaa Israelia ja näitä Jumalan lupauksia. No nyt sitten, kun näitä alkoi muuttamaan sinne, niin arabit alkoivat vihaamaan ja tuli tällaista vastustusta, niin kansainliiton sitten tämä lupaus 22 vuonna 1922 oli siitä, että niin tämä alue olisi laajempi, mitä se oli sitten 1947. Ajatelkaa, että aina kun tätä supistettiin tätä aluetta, 23% ensiksi jäi siitä, mitä oli tämä Balfourin julistus niin juutalaisille. Ja sitten sitä alettiin vielä supistamaan nyt tätä aluetta, sitten ripoteltiin tätä länsirantaa siitä, että siitä erotetaan vielä oma valtio. Ja 1947, kun tämä tehtiin, tämä päätös YK:ssa, joka oli kansainliiton jälkeen tuleva tämmöinen kansainvälinen järjestö, niin ajatelkaa, että Israel hyväksyi nämä kaikki jaot. Nämä on historiallisia faktoja. Arabit ei hyväksynyt yhtään näistä sopimuksista, mitä tehtiin, vaikka niillä annettiin aina vaan lisää ja lisää. Eli tämä henkivaltahan tänä päivänä juuri tämä sama. Hamashan periaatte ja heidän peruskirjassaan on se, että joesta mereen. Tiedätte, mitä tarkoittaa. Israel pitää ajaa mereen, tuhota. He ei hyväksy koko Israelin valtiota. Ei minkäänlaista. Ja nyt länsivallat sanoo, että pitää neuvotella. Ei voi neuvotella. Ei ole mitään neuvottelua, jos pitäisi tehdä itse murha. Pitäisi lähteä pois. Tai tappaa kaikki juutalaiset. Ei siinä ole mitään mahdollisuuksia. Nämä jätetään aina huomiotta, että mitä nämä heidän sopimuksensa ja mitä heidän peruskirjansa on kirjoitettu, että kuinka tämä rauhansopimus voisi saada. Kuinka se voitaisiin jollain tavalla saada aikaan? Sitä ei voi saada aikaan. Ja sen tähden Raamattu sanookin sen suoraan, rauhaa ei tule ennen kuin Messias saapuu. Sefanian kirjassa toinen luku, Kaasa tulee tuhoutumaan. Aamoksen kirjassa puhutaan, Tyyrö ja Siidon tulee tuhoutumaan. Lähi-idässä tullaan käymään kovat sodat. Ja onko tämä nyt jo alku, en tiedä, mutta se mitä Raamattu on kirjoitettu näistä alueista, niin sen me tiedämme, koska se on kirjoitettu. Siellä on Damasko, poistetaan kaupunkien luvusta. Israelin kunnia köyhtyy. Maailman vanhin kaupunki on koskaan ennen tapahtunut, että Damasko on tuhoutunut täysin, mutta se tulee tuhoutumaan. Niin me tiedetään se, että jos nyt nämä on alkaneet, niin tämä johtaa vain suuriin sotiin nyt. Voi olla, että jonkunlainen pakkorauha vielä tulee, että Israel joutuu taipumaan vielä koko maailman painostuksen edessä. Amerikka tulee kääntymään Israelia vastaan. Länsi-Eurooppa on jo kääntynyt. Ja huomataan, että koko ajan valtava paine kasvaa. Ja mikä on se syy? Se on syy siinä, suurin syy, koska islamilaisia on ympäri maailmaa otettu vastaan, jota nyt tulee Suomeen, Eurooppaan valtavat määrät. Valtavia mielenosoituksia on. Ja ne on niin väkivaltaisia, että siellä kristityt eivät uskalla nostaa päätään. Hesekielin kirjassa sanotaan,
Minkä takia Jumala sallii tämän? Sanotaan näin. Väkivalta tulee jumalattomuudelle vitsaksi. Jumalattomuuden tähden. Länsi on niin rappeutunut. Kaikki on rappiota täällä. Eli toisaalta niin monet näistä, niin kuin sanotaan Venäjänkin tilanteessa, heillä on niin kuin siinä mielessä muutama asia aivan kohdallaan. Eli ne ei hyväksy homojuttuja, he ei hyväksy näitä transväärennyksiä, kaikenlaisia. Ja nyt Jumala on sallinut niiden olla vitsana ja tulee käyttämäänkin vitsana, niin kuin Venäjää parasta aikaa käyttää. Mutta se Raamatussa on niin erikoinen asia, joka mua on puhutellut, että silloin kun Jumala ottaa jonkun kansan vitsaksi, niin kuin Israelin kansan kohdalla, kun Israelin kansa alkoi palvelemaan epäjumalia, meni oikein moraalittomuuteen, Jumala otti aina ympäriltä jonkun kansan, monasti filistealaiset, vitsaksi ja ruoski Israelia, kunnes Israelin kansa nöyrtyi. Sama periaate on nyt. Tuomio oli tulossa jo filistealaisille, mutta Jumala antoi sen suorittaa sen kurituksen. Nyt me Raamatusta nähdään myös Venäjän kohdalla tämä sama asia. Venäjä on Danielin kirjan 7. luvussa, se on karhu. Ja tämä karhulle sanottiin, nouse ja syö paljon lihaa. Ja nyt on nähtävästi tämä karhu nostettu syömään lihaa. Karhun tuomio odottaa jo. Siellä Hesekiel luku 39 sanoo, hebrealainen käännös sanoo näin, aivan ensimmäiset jakeet. 1/6 jää tästä pohjoisen äärimmäiseltä rajalta tulevalta hyökkäijältä jäljelle. Ja Joelissa sanotaan, että se jää sinne Siperian perukoille se 1/6. Eli tuomio lepää jo karhun yllä, mutta se saa suorittaa tämän tehtävänsä, mitä Raamattu on sanottu, nousi ja syö paljon lihaa. Ja tämän tähden nyt meidän Suomenkin kansan kohdalla, niin meidän on todella rukoiltava meidän maamme puolesta. Meillä ei ole mitään kyllä sellaista esittää Jumalalle, että tämä maa olisi nyt joku pyhäkoulukansa ollut. Kristityn kansan nimi on pelkkä kuollun nimi meidän kansan kohdalla. Ja tämä on todella vakava asia. Vielä tuosta Israelista sen verran, että tämä Israelin maa on 2 kertaan, tai oikeastaan 3 kertaan ostettu. Ensinnäkin Turkin sulttaani otti lainaa Rothschildin pankkisuulta, ja tämä juutalaiset Rothschildin suku otti takuuseen tämän Kaananin maa, eli Palestinan maan. Ja tämä laina jäi maksamatta. Eli nyt tämä takuu raukesi sillä tavalla, että tämä tuli jo tämä ottomaanien 400 vuoden miehityksen jälkeen, se siirtyi takuuna Israelille. No tämä on mitä töitä. Sitten oli toisen kerran se ostettu, kun juutalaisia alkoi tulla näitä Venäjältä, varsinkin tuli näitä kibbutzin perustajia ensimmäisiä suurten pogromien takia sinne Palestina-alueelle, niin nämä ostivat niiltä maanomistajilta, jotka asuivat Beirutissa ja Damaskossa, missä asuivatkin, niin ostivat nämä kibbutzi-alueet. Eli siinä ostettu, lunastettu rahalla jälleen se. Ja 3. kerta, millä tämä maa on lunastettu, on juutalaisten verellä. Vuonna 1948 YK:n päätöksen mukaan Israel hyväksyi sen jaon, ne rippeet, jotka juutalaisille luottiin, Israel hyväksyi sen, arabit ei hyväksynyt ja aloitti sodan, ja Israel voitti sen sodan. Voittaja on verellään lunastanut sen. Eli me nähdään nämä faktat, että tämä maa kuuluu juutalaisille, eikä siinä ole mitään sanomista ihan historiallisten totuuksien mukaan. Mutta maailma kääntää nämä asiat vihollisen puolelle. Nyt vielä yksi tähän loppuun otan Jukka Rokan profeetia, joka toivon mukaan laittaa meidät rukoilemaan Suomen kansan puolesta. Te olette varmaan monet kuulleet tämän profeetian ja lukeneetkin tämän, mutta tämä on niin järkyttävä profeetia Suomesta, että jos me emme rukoile, niin jos tämä täydessä mittakaavassa näin toteutuu, niin kyllä Suomi joutuu käymään taas kovat läpi vielä. Mutta Jumala, nämä on ehdollisia profeetioita. Mä oon sanonutkin aina, että Raamatussa, jos ei sanota jotain asiaa suoraan, esimerkiksi Suomen kohdaltahan me ei Raamatusta voi sanoa suoraan, että tämä liittyy Suomeen, niin ne on silloin ehdollisia. Ja ehdollisilla profetioissa yleensä sen, niin kuin Sodoman ja Gomorran tilanteessa oli, että jos löytyy 10, se oli viimeinen lupaus Jeesukselta siinä, että jos 10 rukoilijaa löytyy, niin Sodoma ja Gomorra säästetään, mutta ei löytynyt. Me emme tiedä, mikä Jumalan kohdalla on Suomen kohdalla, mutta niin rukousta tarvitaan. Ja rukouksella voidaan ainakin lieventää näitä Jumalan tuomioita.
Jukka Rokan näkyy maaliskuun 16. päivä vuonna 2001. Metsäaukealmalta työnnettiin esiin mustaan verhottua ruumisarkkua, jossa jalat tulijaan päin oli ruumis, jonka rinnassa luki Finland. Arkun päälle laskeutui Suomen siniristilippu. Arkun takaosaan ilmestyi sirppi ja vasara tunnus, joka muutti Suomen lipun värin niin, että sininen risti muuttui mustaksi ja lipun valkoiset osat verenpunaisiksi, sillä punainen kangas laskettiin arkun päälle. Kun arkkua kauhuissani tuijotin, sen läheisyyteen oikealle puolelle ilmestyivät puolitankoon lasketut 3 kansallislippua, Ruotsin, Norjan ja Tanskan liput. Samassa näin arkun vasemmalle puolelle ilmestyvän Viron, Latvian ja Liettuan suruntäyteiset liput. Kaikki nämä liput olivat kuin ukkosmyrskyssä nousseet. Tankojensa puoliväliin lasketut suruliput. Tangot lippuineen taipuivat kohti arkkua kuin kunniaa tehden. Katselin kauhistuneena edessäni olevaa näkyä. Yhtäkkiä arkun pääpuolelle ilmestyi 2 suurta kirjainta EU. Kirjaimissa oleva näkymätön voima yritti riuhtaista arkussa olevan Suomineidon mukaansa, mutta ei voinut, sillä sirppi ja vasara iskivät niihin murskaavan kuolettavalla voimalla. EU katosi näyttämöltä, kuului vain tuskasta huokausta masentunut ääni, joka englanniksi lausui hopeless. Sanat tarkoittavat, siinä oli sitten englanniksi, toivotonta, voi sinua Suomi, me emme voi auttaa sinua, mutta ehkä NATO voi. Samassa venäläiset sotilaat ympäröivät Suomineidon arkun, käänsivät sen kohti itää ja lähtivät menemään rumpujen pauhatessa. Se oli kuin mahtavaa tuli aseitten jylinää. Samankaltainen aseitten jylinä kuului kaikilta ilmansuunnilta. Voi Herra, mitä tämä näky tarkoittaa? Tuskailin vapisevin äänin. Tähän hätääni Herra sanoi, varoita kansaasi, sillä apu ei tule sieltä, mistä kansasi uskoo sen tulevan. Ellei Suomen kansa tee totista parannusta, se joutuu jälleen kokemaan kuoleman kauhut. Apua ei tule idästä eikä lännestä, vaan yksin minulta, sanoo Herra. Kääntykää kansana minun puoleeni, minä vapautan teidät tästä uhkaavasta vaarasta. Tehkää parannus synneistänne, minä annan anteeksi, minä pelastan, minä parannan haavat. Minä täytän kansani pyhän hengen voimalla ja kirkkaudella. Katso, minä tulen pian, pikemmin kuin luulettekaan, sanoo Herra. Todella, todella vakava sanoma. Ja tämmöisiä vastaavia on tullut vuosikymmenen aikana paljonkin, joille on naurettu ja pilkkailtu, että ei nämä tapahdu. Jumala on vain niin pitkämielinen. Niiniven kohdalla Jumala antoi lähes 100 vuotta lisäaikaa, kun Niinive nöyrtyi, kun siellä Joona saarnasi, että tämä kaupunki tuhotaan 40 päivän aikana. Eli tämä Jumalan pitkämielisyys ei tarkoita sitä, että Jumala unohtaa asioita ja katsoo niitä sormien läpi ja peittää. Ei, vaan kyllä Jumala valvoo omaa sanansa ja toteuttaa sen. Tämä ehdollisuus on meille uskovaisille nyt tärkeää ymmärtää, että me todella koko sydämestä me rukoilemme Suomen puolesta. Rukoilemme Israelin puolesta. Siunaamme Israelia. Ja rukoilemme nyt tämän tilanteen puolesta, mikä siellä on. Jumala hoitaa sitten tuomionsa kansan kohdalla, mutta meidän tulee sääliä Israelia. Meidän tulee olla suuressa kiitollisuuden velassa Israelille, josta olemme saaneet Messiaan. Messias on juutalainen. Ja ajatelkaa, että kaikki kerran ovat Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin Jumala edessä. Israelin Jumala edessä. Siellä on arabit, siellä on islamilaiset, Israelin Jumala edessä, jota he tänä päivänä tappavat. Ja kukin tuomitaan sitten kerran tekojensa mukaan. Mutta meidän syntimme ja rangaistuksemme on kannettu Golgatan ristillä ja siitä meillä on valtava kiitollisuuden velka Isälle ja kiitollisuus Jeesukselle, Kristukselle, meidän Herrallemme, että rangaistus ja synti on kannettu ristillä ja veri puhdistaa meitä tänäkin päivänä. Käydään rukoilemaan ja kiitetään Herraa siitä, että me ollaan armoajassa, mutta otetaan sydämelle kuitenkin tätä taakkaa myös. Ei tämä meidän uskoelämä tule tässä loppuajassa olemaan vaan sellaista, että meillä on vaan kivaa ja kivaa ja kivaa. Tämä on vähän sellaista ollut tämä vuosikymmeniä täällä etelässä ja lännessä, että meillä pitää olla aina kivaa, kun me tullaan kokouksiin. Jotain sellaista, kyllä Jumala antaa meille murhetta. Ja jos Jeesus itki, niin kyllä mekin saamme itkeä. Onko rukousaihet, jos haluat, että muistetaan, niin voit antaa merkin ja
Joo, ja kannetaan perhekuntia. Rukoillaan, että meidän perhekunnat on lähtövalmiina. Jokainen meidän rakkaista olisi mukana siinä joukossa, joka pian temmataan. Me ei tulla pahinta näkemään, mutta ne, jotka tänne jäävät, ne käyvät kyllä läpi todella vaikea ajan. Rakas taivallinen Isä, me kiitämme sinua siitä, että meillä on Raamattu. Kiitos Israelin Jumala, että sä oot ilmoittanut pyhän tahtosi. Ja sä oot